Mennään Kalajärvelle katsomaan, että onko siellä mitään hyviä kalastusmestoja. Pyörällä. Katsotaan. Mulla tosi pyöräilykypärässä kiinni toi kamera nyt. Katsotaan, millaista kuvaa tulee. Ottaaks paljon toi tärinä? Tuulee aika paljon. Saas nähdä kuinka paljon kohisee. Kohisee kun kattoo tämän näin. Huomensin kalassa. Siinä ainakaan tämä netistä koitin kattoo, niin ei siinä mitään erityislupia tarvittu. Punaisia päivää. Oi vitsi, että totta. Mitäs nyt alkaa enemmän polkea? Ensi viikon alussa mennään mökille. Sias sit mä aion ottaa kalastusvideo vähän enemmän, jos on hyvät kelit.
Se oli kyllä ihan... ihan perseestä se... väärä musta lampi. Tai sit oli vaan semmonen päivä, että väärää aikaa. Joo, kumpi, leikkaa sitä ensimmäistä. Tästähän voisi tulla vaikka kalaakin. Heittäis kato tätä rantaa, tässä menee tänne päin. Mikä vitun mökki täällä on? Aa. Mitähän jatkuu sit täs tonne? Tää menee jonkun pihaa toi. Niin on tuon taankaan se polku.
luonnonsuojelualue. Tossa on varmaan vähän liian tiheitä heittämisiä. On tää ihan... En taida kyllä mennä nyt tonne. Pitäis tulla sit kävelle. Tiiä kui tiheeks toi menee. Katsotaan pääseekö tää paremmin. Jätetään pyörä tuohon vähäksi aikaa. Ja tässä on jonkun... Onko se mökki vai omakotitalo vai mikä? Tossa tulee se järvi kohta, niin katsotaan, että voisiko huomenna tulla mieluummin tätä kautta tänne. Tai yli huomenna, tai tää on viikolla. Eikö siis tän viikonloppu aikana? Tossa on se järvi ihan just. Toiset pitkospuut vielä. Ja voi olla aika vaikea päästä kyllä tonne. Aika vaikea päästä tästä tonne. Joo, ei ainakaan tätä puolta. Eikö? Mut tossakin on varmaan suota. Joo. Tai sit vaan kävele. Kyllä mä luulen, että lyhyemmän pääsee, kun tulee tuota toista kautta, missä oltiinkin. Ei kannata täältä tulla. Ei kannata tätä kautta varmaan tulla. Se on varmaan Nuuksio. Nuuksio alkaa tästä. Joo. Täytyy mennä siihen. Aloittaa siitä ja sitten lähteä kävellä. Aika tiheetä paikkaa kyllä, että tuski kovin montaa paikkaa, mistä pystyy heittämään. Kun tossakin on noit mökkejä tuot toisen puolella, että jos ei ole paikkoja, niin sitten ei ole.
En mä ainakaan nyt kello alkaa olla niin paljon, niin viittin lähteä kiertää tänään tota. Tosta pääsi pyörän hyvin tota tänne järven toisen puolelle, niin pääsi vähän nopeammin kuin kävelle. Katso, et millaista tossa on, mut tossa on näköjään suota aika paljon. Tossa ainakin alkupätkäset. En tiedä sit, kun kävelee vähän matkaa tonne metsään päin. Niin niin. Kattoo uudestaan. Joo, nyt lähdetään kotiin päin. Silleen mikä kiinni. Pääseks tosta menee? Ottaisi jonkun muu heiti. Nyt tää vesi on pitkä järve. Ei se kun tosta mennä. Joo. Mennäs tosta.
viimeiset 4 kilsaa kotiin. Eiköhän tää ollut tässä. Sitten mennään editoimaan ja koitetaan nyt vähän lyhentää, kun tästä tulisi muuten varmaan 2 tunnin video.